Eikä tehdä matikkaa tänne nahkaa viilto. Nylkimään, minä nyljen. Sitten kun mulla ei saa tuohon voimaan riittää tästä. Niin. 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 Se on, kato tuossa heitä ensin noin. Letermani on hyvä, hohtimet on vielä paremmat minusta, mutta Joo, se on leveämpi nokka. Niin. Joo, Tuki. Kreppii tuo, kun siinä on kaita. Mä kerran yhdelle oppilaalle sanon huumorilla, että se voi ottaa hampaisinkin, niin se löi saman tien suuhun ja alkoi vetämään. Jääkö hampaat siihen vai lähtikö nahka? Eli se usko sinua, mitä aina sanoit. Niin sillä ei ollut tekohampaat varmaan. Ateen maksahan on hyvä keitto. Aina keitto. Niin keitto. Ei ruveta kato. Tämähän on vähän tällaista raakaa teurastusta. Talavimae on hyvä. Raakaa teurastusta. Talvimaa jo heinävimaa. Minä kuulen Talavi. Joo, ei talavi. Tuostaan tulee hyvä Mikko kalapullakin, tuo jauhaa ja sitten tekee siitä. Se on tosi hyviä maukkaita. Niin alkaa. Matikasta. Niin. Matikka on keittokalosta paras. Niin, minä olen samaa mieltä. Hyvä, kun joku on samaa mieltä minun kanssa. On se. On sinä olen. Kalaruoka on aina semmoinen, että se väsyttää. Niinhän se tekee se. Se niin äkkiä menee jäseniin kun. Joo. Hohtimilla tämä on se leppotta. Joo, se on liian terävä. Niinhän tämä on. No nyt se lähti.